Tervetuloa Naurattava elämä YouTube-kanavalle. Tässä videossa minä vähän juttelen sitä, että mitä nauru on. Nauruhan on, lähdetään siitä, että nauruhan on ääntä. Nauru tulee meidän sisältä tuolta äänihuulien läpi ja nauru syntyy, nauru ääni syntyy nimenomaan siis äänihuulissa. Esimerkiksi tämmöinen. Nauruhan on myös uloshengitystä. Se on hyvin semmoista voimakasta uloshengitystä, eli me puhkumme kaiken ilman silloin yleensä keuhkoista ulos. Nauru on myös aivojen tämmöistä niin kuin omaa kivaa. Se on niin kuin, meidän aivot päättää, mille me nauretaan. Et jos meidän aivot päättää vaan, että joku on tosi hauskaa, niin sit me nauretaan, haluttiin me tai ei, niin kuin itse. Nauru on myös ihmisten lähentäjä. Eli hyvin paljon naurulla voidaan luoda ihmissuhteita, naurulla voidaan tutustua toinen toiseen. Nauru kaataa raja-aitoja ja myöskin niin kuin kulttuuri, vähentää kulttuurieroja. Nauraminen on globaali, kansainvälinen kieli. Kaikki niin kuin ymmärtää naurua. Nauru on niin kuin semmoinen, hyväntahtoinen nauru on sellaista miellyttävää joka puolella maailmaa. Kaikkialla. Nauru on myös ihmisen rauhoittaja. Meissä ihmisissä on tämä hermosto, parasympaattinen ja sympaattinen hermosto. Ja sympaattinen hermosto on tämä meitä aktivoiva hermosto, johon liittyy myös tämä taistele- ja pakenemoodi, mutta myöskin ihan siis tämmöinen aktivoiva moodi. Joskus tämä sympaattinen hermosto saattaa käydä ylikierroksilla, toisinaan se ei tee sitä. Ja sitten meillä on toisekseen myöskin semmoinen vagushermo, joka lähtee tuolta aivoista se menee tuonne lantioon, jonnekin sinne lantiohujakoille. Niin nauru, kun me nauramme paljon, niin se stimuloi sitä vagushermoa, joka toimii sitten taas jarruna tälle sympaattiselle hermostolle. Eli näin ollen sitten tämä nauru, niin se on hyvin voimakas tämmöinen ihmisten rauhoittaja. Nauru on myös hyvä hyvinvoinnin mittari. Monet meidän kirjan tähtivieraista mainitsi siitä, että heidän oma mieliala ja hyvinvointi, niin se näkyy naurusta tai naurun puutteesta. Jos on paljon ressiä tai surua, niin nauru yleensä katoaa. Ja silloin kannattaa ruveta huomioimaan, tai ylipäätään kannattaa elämässään huomioida, että onko sitä naurua arjessa vai ei. Ja jos ei ole, niin sitä kannattaa ruveta lisäämään. Myös minä itse allekirjoitan sen, että aina silloin, jos huomaa sen, että naurua on vähemmän, niin sitä tiedostaa silloin, että sitä ei voi oikein hyvin. Mutta sitten sitä voi lisätä erilaisiin nauruharjoituksiin ja myöskin ihan nauramalla sitä hyvinvointia. Eli mitä kaikkea nauru on? Nauru on fysiologisesti ääntä, uloshengitystä, mutta nauru on myös aivojen omaa kivaa. Nauru rauhoittaa ja nauru luo suhteita ihmisten välillä. Nauru on kaiken puolin hyvä juttu. Ja lisää naurusta voit lukea huhtikuun 15. päivä ilmestyvästä Naurattava elämäkirjasta. Ja jos et ole vielä tilannut meidän kanavaa, niin sä voit tukea meidän YouTube-toimintaa ja tilata tämän tuosta alhaalta tämän Nauru YouTube-kanavan. Sä voit käydä tykkäämässä Facebookissa meidän Naurattava elämä Facebook-sivusta ja käydä tutustumassa naurattavaelämä.fi. Siellä on meidän kirjasta
lisää juttua. Mutta seuraavan videon pariin sitten vaan ja näemme jälleen.